paikka, jossa taiat toteutuvat. Lisätietoja disneylandparis.com. Tulossa lähiaikoina elokuvateattereihin. Eikö heinää hattu ja rivitapsit pystyy vai mitä? No okei, miksi? On hyviä. Sun huki. Ja pahoja. On aakeeta laakeeta. Ja niin, sitten se lännen suurista sankareista suurin. Lypsylehmä. No, mikäs siinä? Tässäpä teille kolme iloista nautaneitoa, jotka vaaroja uhmaten nappaavat roiston saadakseen siitä kohtuullisen palkkion. Aikaa 2 päivää. Mitä? Ei pidä luulla itsestään liikoja. Sankari! Riittää, kun muut luulee. Elelipä kerran taivaallisella poutapilven farmilla 3 sankarillista sarvipäätä. Täältä en pois, lähteä vois. Tiedä en paikkaa, missä mulla parempi ois. Otahan omena. Mutta älä tee tota jouluna. No nyt ne meinaa huutokaupat ja poutapilven. Tiedättekö sitä, kuinka tässä käy? Mitä? Me päädymme pataan. Hei, kuka nyt söis kanan? No niin, jätkät. Jos ei muu auta, niin nauta. Ja naudoista tuli palkkionmetsästäjiä farmin puolesta. Niin, ja roistohan tuntee nimen Alameda Slim. Yeah. Ai teilläkö on jotain minua vastaan? Vauhtia, jätkät. Aika pelastaa farmin. Ha! Lynkkaavat lehmät! Tänki me sain nähdä. Miksi toi Mätti tuo mun mieleeni puhvelin? Naudat on jees! Vika navetassa nukkuu seisaltaan! Monsterit Oy:n Oscar-palkitulta tekijöiltä. Isi! Auta! Nemo! Nemo! Valtameressä on 3,7 miljoonaa kalaa. Mun löydettävä poikani! He etsivät niistä yhtä. Hänen poikansa Bingo! Nemo! Nemo! Vietiin tota noin... Sydneyn. Sydneyn! Totta kai! Se on... Tuolla päin! Walt Disney Pictures esittää Pixar Animation Studios elokuvaa. Tytinä! Siisti! Todella! Minun on löydettävä Nemo! Sillä on vähän vaikeeta, kun se poika Simo katos. Kala on kaveri, ei savuska! Tarra kilpeä kamu! Heidän liittymä on seuraava! Tuo kiehuva Hornan kattila vai? Just se kamu! Tytinä! Meidät, meidät, meidät! Nemoa etsimässä. Eka sä olet wow, sit me oltiin wow, sit sä olet ihan wow. Mistä on kysymys? Tulossa DVD:nä ja VHS:nä. Walt Disney Pictures esittää Pixar Animation Studios elokuvat. Tarra kilpeä kamu! Tarra mie! Wow! Siisti! Jos pidät Nemoa etsimässä elokuvasta. Todella ruletat! Pidät myös näistä menestyselokuvista. Eiköhän oteta vielä kerta. Pyörii! Siisti. Todella. Hanki kotiin kaikki suosikkielokuvasi. Olet arvokas keräilykohde. Elokuvaviihdettä koko perheen iloksi. Otetaas pojat. Noni, heitä nyt se tosta ovesta ja oitis. Ja oitis, ja oitis, ja seis. Hiukka yleisö. Show jatkukoon. Tiedä kuin tuulinapakempi! Näkemiin! Hei, hätää! Kohti ääretöntä! Ja sen yli! Walt Disney Pictures esittää Pixar Animation Studios elokuvat. Sä lennät! Ei tämä ole lentämistä, tämä on putoamista! Hyylillä! Liian hyvä ollakseen totta! Se oli todellakin Wadin tähtihetki!
Onpa kiva nähdä taas masi. No hei, onkohan sun peräs pitää kattoo? Kerää kaikki nämä DVD- ja VHS-suosikit. Kumpa saisin sen filmin käsiini? Kon? Mitä keväästä tulee mieleen? Kevät siivouspäivä! Eikä! Keväästä tulee mieleen... Kaikki kukkivat kukkaset. Etsitään pääsiäismunia! Se saa minut suorastaan rennoksi. Tänä keväänä... Lähdetäänkö siis pääsiäismunia etsimään? Totta kai! Tapaa Nalle Puh! Masuni ja minä olemme niin odottaneet tätä päivää. Ja hänen ystävänsä aivan uudessa elokuvassa. Kaikkein parhain pääsiäinen. Kuinka ihana! Nalle Puh, kevät ja ruu. Disney-DVD-nä ja VHS-nä. Sepä kuulosti hyvältä. Olen Kiara. Ei hätää, Kiara! Bumba-setä tulee! Hyvät uutiset! Löydettiin tyttäres. Huonot uutiset. Se on pahkasian alla. Jonain päivänä en ole täällä. Ja sinun täytyy jatkaa tilalla. Nuo silmät tulee. Hän suussa on. Nämä maat kuuluvat Skaarille. Hei, Pykää! Mikä on kohtalosi? Kustaa Skaarin kuoleman. Skaaria! Skaaria! Melkoinen kaveri! Vähän oikukäse! Sinut karkoitettiin muiden joukossa. Olemme yhtä. Karju! Yritä edes! Leijonakuningas 2. Jylhäkallion ylpeys. Elämän tie jatkuu. Nyt VHS:nä ja aivan ensimmäistä kertaa DVD:nä. Walt Disney Pictures esittää Pixar Animation Studios -elokuvan. Elokuvateattereihin.